Siitä lähtee viimeinen ratkaisu käytyy. Ei maalia. Hyvin seuraa katseella Valtonen maalissa tätä palloa, mutta tuo näitä on torjua, jos se ohi menee. Mielipiteitä herättävä kuhuspelaaja Kantola asettuu yleensä kannustaessa sinne keskiympyrään. Nää Blues johtaa pelaajat 1-0 toisen yrityksiin. Paljon vastaus. Ja näin. Tuo piti siitä läheltä, mutta hyökkäystorjunta Virolta jälleen siellä tolppien välissä. Tämä tulee jälleen liiga. Mr. Rantakari pistää leivit kaikki ja hieman läpi kuti siinä. Nämä numerot säilyvät muuttumattomina. Nyt tulee fanien vastaus. Tuleekin pelitaso, ei pysty Aaltosta yllättämään kukaan näköjään tänään. Aivan hirveässä flow-tilassa myös tuolla toppatakin alla tällä hetkellä. Neljännet, Jotaja, Kim, Hirsovits, kolmas uutus, liikapelaajilta. Sinne ala kentällä hakee kiinni, mutta hieman ohi suuntaako yritys. Ja nyt alkaa neljäs kierros, edelleen nuo 1-0 numerot, pelaajien johto. Voimassa Kohlavaudella tulee tällä hetkellä Annetta. Ei maailmaa. Eikö se ollut tolppaa? Eli pallo liikkuu taaksepäin. Säännöt ovat säännöt. Kyllä. Täältä tulee jälleen elämän viisaaksi. Takaa vasemmalta. Ja näin lähtee neljäs. Ei, hyvin tarjoaa tällä kertaa myös fanien maalivahti. Rajuusti kannustaa omiaan yhtenäinen fani. Tänne suoksiin sulle taas. Kittuu ja siihen kaatuu. Nää varsin tasainen kuivuttava ottelu, jonka ylivoimainen sankari tietysti löytyy tolppien välistä Koppakakissa. Virro Aaltonen oli pysäyttämätön tänään ja silti aika tiukille meni. Anna minuut kommentti, paljon sanoa. Joo, tiukille meni, että panikko se tietysti kovassa kunnossa, jossa on kannustaa, ja niin laittoi hyvin kakoon, mutta tällä kertaa meidän veskelijoilta panikko. Onko mahdollista Tomiolla revanssi saada tämän kauden aikana? Totta kai. Hän on ilottautunut. No niin.